mukainen. Lopottaa toteutettu 64 avdeling, jota fyrässä första linjalla förkaan puhdi 2100 metriä loppetjöres programmeelitti. Lähtöot on liikkeellä starttiin omat karrun, saa tässä 100 metriä. Lähtö hyväksytään 4 nopsa vauhti ottaa lähtölaukan ja 5 välähdys vilkkaasti kärkeen 8 Hulmies avaa myös hyvin ja hakeeko paikan johtavan takaan. Kyllä, näin Hulmies johtavan kantaa hyvin on lähtenyt liikkeelle myös 6 Polara. Se tulee sisärataa kolmantena. Neljäntenä sisäradalla on 2 Toppersen rinnalla toista rataa ensimmäisenä 3 Rapinaatosta. Tätä seuraa 10 Pyörylän Paroni toisena toista rataa. 1 Vieskerin valo on 5. sisällä, 6. sisällä, 7. Kaijus. Sen takaa nostaa 3. toiselle radalle 9. Viksen ja takasuoraan mennään lähdön suursuosikin. Välähdyksen johtaessa se vetää avauspuolikkaan 21,5. 8 Hullumies seuraa johtavaa ja 3 Rapinaatos vetää toista rataa sen rinnalla. 6 Polara jatkaa 3. sisällä, toisessa ulkona 10 Pyörylän Paroni. 1 Vieskerin valo on päässyt nostamaan 3. ulos, 4. sisällä 2 Topper. 5 sisällä 7 Kaijus ja sisärataa viimeisenä 4 nopsan vauhti. 9 Viksenä toista rataa 4. ja 5. 11 AT Visku. Ollaan kaartumassa etusuoralle ja suursuosikin numeron 5 välähdystahtiin on menty juoksun jokainen metri. 3 Rapinaatos on nyt aivan johtavan rinnalle. 8 Hulumis seuraa johtava ja 10 Pyörylän Paroni on toisessa ulkona. Ja kilometri se mennään aikaan 23,5. 2:55 rauhoitettiin toiselle puolikkaalle ja lähdetään viimeiselle kierrokselle. 6 Polara 3. sisällä, 3. ulkona 1 Vieskerin valo, sisärataa seuraavana 2 Topper, takana 7 Kaijus ja viimeisenä sisärataa 4 nopsan vauhti. Talli Kaarre, sieltä matkaa maaliin runsaat 800 metriä, 14 rata 9 Viksen ja 5.11 AT Visku. Kirejä ei ole vielä aloitettu, sillä porukkaa pitää hallinnassaan suursuosikki 5 välähdys. Puolittain rinnallaan 3 Rapinaatos, 8 Hullumies seuraa johtavaa ja 10 Pyörylän Paroni on toisessa ulkona. Sen takana 1 Vieskerin valo ja 6 Polara 3. sisällä pussissa. Ja 2:4 mennään 3. puolikassa. Lähdetään viimeiselle 500 metrille ja 5 välähdys. Lähdys johtaa 8 Hullumies myöskin vailla kiritilaisilla 3 Rapinaatos kestää hyvin toisella radalla. Sen takana edelleen 10 Pyörylän Paroni, 6 Polara 3. sisällä, 1 Vieskerin valo on 3. ulkona, sitä kiertää 3.9 Viksen ja 11 AT Viskukin 3. kiertoon, mutta kärkeen on niillä matkaa. Ja nyt toisesta ulkoa 10 Pyörylän Paroni iskee kiriin 3. kun on 2,5 metriä matkaa maaliin. 5 välähdys johtaa, sitkeään 3 Rapinaatos johtava rinnalla, 8 Hullumies on johtama takana paketissa, samoin sen takana numero 6 Polara, joka pääsee nyt kääntelemään ulkoradoille. On 100 metriä matkaa maaliin ja 5 välähdys pitää tilannetta komennossaan. 8 Hullumies on sen takana, saa kiritilaa, mutta saa liian myöhään, on kuitenkin 2. Pyörylän Paroni 3. 1. on 5 välähdys. Viimeiset 500 metriä 23.0. Tästä hetkestä on 12 minuuttia lähdön 9 esittelyyn. Defilering om 12 minuutter. Ja lähdössä hylättiin loppusuoran vuoksi numero 9 Vikseen. Voittajaksi vahvistetaan numero 5, välähdys.
Taaterapin lahjoittama loimen saa ylleen lähdössä 8-9-vuotias Orri Välähdys, joka ottaa tässä uransa 40. täysosuman tuloksella 23,8. Arto Nieminen on hevosen kasvattaja. Samuli ja Ville Korjus ja Teija Majander omistavat. Ville Korjus valmentaa ohissa Harri Kotilainen. Voittotulos tänään 23,8. Tulojärjestys on 5 Välähdys, 8 Hullumies, 10 Pyörylän Paroni, 5 Otta Tiju, Orinsfeldimo Lopotta. Ja seremonia paikalla voittajaa onnittelemassa Taterapin hallituksen puheenjohtaja Heikki Riihimäki. Täältä saapuvat esittäytymään Välähdys, Harri Kotilainen ja Ville Korjus, joka otti orinsa ohjat lähdön jälkeen ja lähtee kiertämään nyt sitten Vermakavio uraa. Kotilainen vastasi ohjastuksesta lähdön aikana ja sieltä saapuu myöskin osaomistaja Samuli Korjus nappaamaan sitten kukkaset tuosta matkaansa. Välähdyksellä ei ollut hädänpäivää oikeastaan missään vaiheessa tämän päivän kilpailun aikana. Se oli aikamoinen läpihuuto juttu loppujen lopuksi Kotilaisen ajokille. Harri. Otetaan siitä kukkaset kouraan ja sitten jutellaan pari sanaa. Onneksi olkoon. Kiitos. Välähdyksellä on vähän niin kuin Meresula pääsisi ajamaan. No kyllä se näin on, että kyllä se on niin ravuri, joka lähtee, että kyllä se on, mä otin tuon ajaa sillä. No tänään mielenkiintoisin juttu oli se, että Antti Tupamäki meni Polaran kanssa kolmanteen sisälle. Odotitko sitä vai ajattelitko, että hän tulisi rinnalle vaatimaan vauhtia? Mä kyllä vähän sitä aikuisen ajattelin, että Polara varmaan on se kuolemanpaikka hevonen, mutta ei sitten valitsi tämmöisen taktiikan varmaan hevosen kannalta välillä, että ei aina sitten kuolemanpaikalta halua ajaa. Ja ei mitään, meillä oli siinä hyvä ajella, ei saatu painetta eikä mitään matkalla, niin saatiin mennä aika rauhassa. Oliko helpoin voitto, jonka olet Välähdyksellä ajanut? No varmaan yksi helpoimmista, että on se viime Tampereellakin viikko sitten, niin eipä siinäkään ollut sitten ihmeempiä, että kyllä nyt jäi niin kuin hevoselle voimien varastoa aika lailla, ja mikä varmaan tekee hyvää hevosen uraa jatkaa ajatellen. Loppusuoralla katsoit, että sieltä Hullumis pääsee tuikkaamaan toiseksi. Sehän sai Kiritilaakin vähän ennen maalia. Miten paljon siellä olisi Välähdyksellä vielä ollut värkeässä varaa vastata? No kyllä siellä oli, että kyllä siellä oli kaikki narut vielä. Ja hevonen vastaa itsekin hyvin, että ei hirveästi varmaan tarvitse apuvehkeitä siihen asiaan. Että kyllä mä luottavainen oli, mutta en mä halunnut sitä hirveän aikaisemmin alta ajaa poiskaan, kun se on tosi pätkä nopea. Ja kyllä se ihan muutamalla 10 metrillä, vaikka se voisi tullakin ohi, ettei välttämättä kerkeä vastaamaan toinen äkkiä, niin mutta hyvin oli hallinnassa, että ei mitään. Onko sinulla, Harri, kasvatustoimintaa? Onko omia siitostammoja? Ei ole, että aikoina jotakin ihan pientä oli joskus joku varsa, mutta ei ole minulla itse kasvatuspuoli, että on se jotenkin niin pitkäpiimäistä touhua, että kyllä mä tykkään ne ravuritten kanssa, aikahevosten kanssa enemmän touhuta kuin niiden tammojen kanssa. Eli ei ole uutta välähdysläistä sinulla omassa tallissa kasvamassa, mutta parin vuoden päästä niitä tulee treeniin. Mitäs luulet, minkälaisia jälkeläisiä Ori jättää? No kyllä mä uskoisin, että tämä jättää niin tämä on luulisin, että on ihan siitos ori, että hevosella on hyvä suku ja sitten yksilönä on valtava ravuri, että kyllä mä uskoisin, että täällä on annettavuutta siitoksessakin, että yleensä tämmöiset nopeat luonnonravurit, niin kyllä ne yleensä periyttää, että kyllä mulla usko on, että juoksijoita tulee siitä, että mutta mielenkiintoinen nähdä, että mitä rupeaa näyttämään sitten, mutta kyllä mulla uskomus on, että on siitos ori. Niinpä. Mikä sinulla on Välähdyksessä sen luonteessa kaikista eniten miellyttää? No kyllä se on kilpailuvietti, että se on niin valtava kilpailuvietti sillä, että se keskittyy se kilpailemiseen aika hyvin kyllä tuossa, ja sitten se on eikä jää sitten painamaan. Siitä hyvä hevonen, että kuinka kovaa lähdetään, niin se rauhoittuu heti, että se voisi ihan painamaankin, ja sitten se olisikin huonompi juttu, mutta se rauhoittuu heti menemään, sitä mitä toiset vaatii, että se on hirmu hyvä luonteenpiirre hevosella. Ja se nähtiin tänäänkin, ei muuta kuin lämpimät onnittelut, Harri Kotilainen, taas kerran yhdestä voitosta Välähdyksen kanssa. No kiitoksia paljon.
Harri Kotilainen ajoi ja välähdys juoksi muilta karkuun valiodivisioonan karsinnassa. Esittelyyn 5 minuuttia defileeringon femminyttär. Sen verran on nyt virtaa välähdyksessä tuolla, että en uskalla mennä villejä häiritsemään, joten otetaan Samulilta nopeasti. Tiedätkö jatkosuunnitelmia tämän kauden osalta? En ole kerännyt jutella itse asiassa valmentajan kanssa yhtään siitä asiasta kyllä vielä. Luuletko, että kausi vielä jatkuu? Toivottavasti jatkuisi. Selvä. Katsotaan, jos Ville tuolta saataisiin, mutta tuohon kyytiin en minä ainakaan lähde seikkailemaan. Näyttää virtaa riittävän pojassa. Kyllä, kyllä. Onnea sinulle. Kiitos. Ja mainotaan vielä välähdyksen hoitaja, hän on Hanna Korjus.